Kuma. Niin, tässä joku laitteli noista pätkätöistä, niin voi itku, että se on pitkä lista, mitä sitä on tullut tehtyä kyllä. Hoho. Niin mä muistan, kun ekan kerran tavattiin joskus 100 vuotta sitten, kun te olitte tehnyt jotain ruskistusraita-kappaletta ja näin ja keikkailitte, mutta silloinkin sanoit ensimmäiseksi, että jos löytyy vaikkapa lapsenhoitotöitä, niin se oli minä. Sä teet, vai olitko se siinä jompakumpa kuitenkin? Se jäi mulle mieleen heti, että näähän on yrittelijäitä myymejä. Että... Mulla on jäänyt mieleen paljonkin se, että kun mä aina sitten kovasti siis teen kaikenlaista, vaikka nyt olin esimerkiksi vihanneksia leikkelemässä jossain tukussa tai muuta, niin kun mä olin hoitamassa lapsia, mä muistan, kun mä sain yhdessä esimerkiksi 100 markkaa tuntipalkaksi, niin mä menin ja ostin sillä 100 leivänpahtimia, ja se on mulla vieläkin se sama leivänpahdi, mä aina muistan, että tämä on nyt yhden illan työurakka ja vähän siihen tyyliin. Kiva. Joo. Pirre ja Hansu ollaan täällä. Pirre. Ja mulla on kyllä niin kuin mielenpainuvimmat työt ollut Naantalin kylpylässä, jonne mä niin poljin Turusta fillarilla. Se on joku reilu 20 kilsaa. Sitten mä menin 5 aamulla pesulaan. Siellä laitoin pyykkejä ja lauleskelin radion tahdissa. Ja... Siis me ollaan kummatkin aloitettu työnteko jo ihan tosi nuorena ja muutettu kotoa ihan... Yläasteikäisenä niin kuin ollaan aloitettu varmaan. Ja mä oon ollut työttömänäkin ja kaikki on tullut koettu, kun sitä joutuu aika hirveästi, jos haluaa musiikkia tekemään, niin sitä pitää uskoa siihen ja sit taas luopua monesta muusta asiasta. Kakkahomma on siis, mä tarkoitin ihan kakan luontia, siis siitä mä puhun kakkahommista. Mä oon siis hän on navettahommia. Niin, navettahommia. Niin. Mulle kyllä yksi opettaja sanoi aikoinaan, että kuulehan Jones, kaikki työ on niin sanotusti kakkaa, mutta sieltä pitäisi löytää niitä, missä se haju on mahdollisimman pieni. Kyllä. Entäs nyt on pakko lukea toi vaaka? Joo, okei, sitä on pyydetty. Mutta se luopas sää välillä. Joo. Niin, et lannan luontia lapiolla, papanoitten siirtelyä tunkiolle siis. Eli on. Vaaka. Joku virkistää muistiasi antamastasi lupauksesta ja saat osoittaa olevasi sanojesi mittainen. Sinulle kyse on pikkuasiasta, mutta erälle se ei ole sitä. Näin. Onko Rasmus hyvä bändi? Joo, vaikka. Mieltä tuli uusi levy just jo. Oikein hyvältä kuulostaa. Entä Skorpioni? Eikö se onkin horoskooppi? Kauhee. Joku kysyy aina hirveän pitkä lista. Mitä mieltä näistä artisteista? En nyt jaksa ikinä. Mitä väliä sillä on, mitä mieltä mä niistä on? Mutta niitäkin jaksat, kuunteletteko sitä hirveästi, mutta sitten kun tulee vapaa-aikaa, niin jaksaako sitten vielä kuunnella musaa? Joo, hirveästi. Mutta siis ei hirveästi ehkä kotimaisia. Että kyllä me tuolla keikoilla pyöritään. Siis katso, nytkin tulee hienoa, Mev tulee keikalle. Sigur Ros tulee Suomeen. Sinne ei saa kyllä enää lippuja, että pitää yrittää jostain huuto.netistä niitä etsiä. Mitäs nyt muuta tulee? Se Sigur Rosin uusi levy, ai että se on, siihen mä oon nyt nukahtanut tässä. Muutama illa. Niin, eli musiikki siis maistuu joka muodossa. Joo. Kyllä. Mira on ihan... Mä en oo kyllä lähtenyt ikinä ulkomaille katsoa, paitsi tietenkin festareille, mutta siis sille, että sä oot mennyt ihan niinku yhden keikan perässä ulkomaillekin. Niin sä oot niinku ihan tosi fanis. Mitä sä kävit ulkomailla katsoa? No oon ollut katsoa Interpoli, Block Party, sitten... Tuttuja bändejä molemmat. En mä siis... Kyllä me kuunnellaan kyllä aika paljon sellaista musiikkia, niin kuin, mitkä hirveän monet tietää, mutta ne ei tuolla listoilla hillu. En mä tiedä, milloin se kisa loppuu. Jarre tietää. Joo, sieltä tulee Jarrelta. Jarre pitää homman läjäs muuten. Oletteko sitä huomannut? Aina kun joku kysyy jotain, niin sieltä tulee asiallinen vastaus heti. Onko Jarrella kahvia? Ja mä en ole Loimaalta. Meillä on kesämökki siellä. Osataanko soittaa soittimiin? Voi. Tietäisitte vaan, onko semmoista soitin, mitä Paula ei osaa soittaa? Ukulele. Okei. Okay. Joo, kato, mä oon sellainen... Sä oot multilahjakkuus. En oo, mä en siis osaa soittaa mitään kunnolla, mutta mä soitan kaikkea. Siis soitatko mieluummin kuin hyvin? En mä oikeesti, koska mä olisin soittanut viulua pienestä ja sitten pianoa soitan. Ja sitten koulutuksenikin takia, niin sitten meidän pitää soitella bassoa, kitaraa ja rumpuja ja perkussioita vähän kokeilla. Ja... Kellopeli. Niin, no se sitä, joo. Mm-hmm.
Onko se se? Tää ei kun... Joo, meillä oli just akkarikeikko, niin mä olin siellä kellopeli. Paula on noin, siis oikeasti tällainen noin sepö ja pieni tyttö, ja sitten hänellä on semmoinen ton kokoinen oma kellopeli. Herttästä. Siellä tuli. Ja mä oon soittanut klarinettiin monta vuotta. Se on vieläkin olemassa se luo kyllä. Mä luulen, että sehän meni hajalle, kun sä heitit sen seinään. Ei, kyllä sitä vähän fiksattiin. Voittajaviestit siis tuli. Helsinki alentaa opiskelijoiden lippujen hintaa yleisiin kulkuneuvoihin. Jee. Yeah. Mm. Ja tämä oli siis päivän hyvä uutinen. Mutta tuollahan on hyvä uutinen monella taholla, että ensinnäkin totta kai pitää julkista. Kannattaa, koska sitten taas yksi bussihan saastuttaa vähemmän kuin... Ja opiskelija ei voi oikein siis... Se oli hetkinen, se oltaisi olla opiskelijan nimimerkki, mutta me soitamme teille. Elikkä kilpailun voittaja sai lahjakortin Motivukseen ja sillä saa ainaisjäsenyyden. Kyllä, ja sit oli niitä arvo 49 euroa. Ja sitten täällä on tämmöinen 10 kappaletta, koko päivä lippuja, ohjatut tunnit ja kuntosali kaikki ajat käy. Olikohan tämä opiskelija mies vai nainen? Niin. Kuin? Mä ajattelin vaan, että jos niin on nainen, niin nähdään siellä Motivuksessa sitten, naisten Motivuksessa. Niin. Mulla tuli vaan jotenkin, mutta jotenkin mun mielestä se kuulosti mieheltä. Aijaa, no sitten... Tai se oli jotenkin... Nähdään sitten jossain toisessa Motivuksessa. Niin. Tai en osaa sanoa. Tarkoittaa PMP, tarkoittaa Paulan ja Miran molemmat puolet. Mutta niin... Juu, tykätään. Joo. Kaikki käy. Mä rakastan hevosia. Oi. Niin sit opiskelijalippuhinnasta, että sehän on ihan oikein, koska eihän mitä se opiskelija voi, ei ole varaa pitää autoa. Mm. Ja on pakko sinne kouluun mennä ja sitten monetkin koulut on monessa eri osassa hajantunut ympäri kaupunkia. Ja asutaan tuolla kauempana. Ja... Hei, meillä on tässä vielä 2,5 minuuttia aikaa, niin miten me tiivistetään tämä juttu? Sanotaanko me ihmisille, että niin? Elämälapselle konsertti. Me ollaan siellä, monet muutkin on siellä. Ja meiltä on tullut... olkaa teki. Joo, sitten levystä on tullut uusi painos, kumivirsio on siinä. Tänään ollaan Hämeenlinnassa. Jones on ihana. Mm-hmm. Mä en ole menossa naimisiin. Me leivotaan paljon. Niin. Lettu sai pojan. Mm. Härkä on märkä. Myyrä saa... Myyrälläkin käy flaksi. Joo. Ja Turku palvelee uusin sivuin. Niin, palvelee näin. Ja opiskelijalippu. Halpenee. Mm-hmm. Se on loistava uutinen. Paula ei tykkää margariinista. Me ei saada tästä palkkaa. Mä en ole rikkuri. Me ei olla rikkureita. Eli normaali Huomenta Suomi-ohjelma tulee sitten huomenna aamulla ihan normaalisti. Ja sitten on taas tuttu ja turvallinen juttu, että nyt on vähän rikottu tätä teidän mukavuusrajaa siellä kotosalla. Mutta kiitos seurasta. Mulla on ollut ainakin tosi kiva ja tullut hauskoja viestejä, mutta kyllä kaikkein kivu tuli se, että te tulitte tänne. Oli mukava olla. Ihan, joo. Niin fiilille. Mä en saanut nukuttua edes vielä, kun mä te tulitte. Aika on mennyt kuin siivillä vaan, ei tässä ei muuta voi sanoa. Hyvässä seurassa. Voiko saisi vähän kelattua aikaa taaksepäin. Ja olisi ollut niin paljon puhuttavaa tosiaan tuosta Elämälapselle konsertista, niin käykää katsoa vaikka netissä tai jostain tietoa siitä lisää. Mutta mehän voidaan kelata taaksepäin. Katsotaan, hei, heti kun lopetetaan tässä tämä suora juttu, niin mennään katsoa videolta. Joo. Parhaat palat. Best of. Okei. Okay. Joo, tosi kiva. Okei. Okay. Ja sitten kohta mä otan sämpylän, kun mä en uskaltanut syödä mitään. En mäkään, mä ajattelin sitä. No mä oon yrittänyt, aina kun Mira puhuu, niin mä oon... Joo, mä oon yrittänyt. Sitten mä jotenkin ajattelin, että mä oon ehkä jotain suussa. Mun mielestä sekin on jotenkin tosi inhottavaa, kun on puhelimessa, niin jos joku vääntää siellä samaan aikaan jotain leipää. Mä pesen joskus hampaita, sekin on hirveän kuulosta puhelimessa. Hei, tytöt. Meillä on 25 settaa. Mä kiitän teitä. Oikein ihanaa päivä jatkaa, rakkaat, ihanat kaikille hyvää katselijat. Ja kaikkea kivaa. Poikaa hyviä, rakastakaa toisianne. Lopullinen tiivistys tähän vielä, että hymyä huuleen, vaikka saattaa joskus mennä elämän vasta tuuleen. Tsemppiä ja huomenna sitten konserttiin kaikki. Moi moi. Moikka. Siellä nähdään. Terkkuja. Tuli Katri Helena mieleen, tuosta tuli letkajenkka. Ei vaan se katso naavaa puuntaan ja tuskin tulee suuntaan.